Haluaisitko sinäkin suorittaa ostoksia Olko-myymälässä, mutta ikäsi ei riitä siihen? Ei hätää! Noudattamalla tämän videon neuvoja tarkasti, sinäkin voit tehdä tämän. Okei, eli tärkeintä tässä on se, että sä yrität näyttää mahdollisimman vanhalta. Eli mulla on tässä nyt esimerkiksi kouluspaita päällä ja puhelin tälleen niinku täällä taskussa tälleen niinku vanhoilla ihmisillä. Tähän hätään mä en saanut autonavainta, mutta mulla on tämmönen avaimen peräntukea Ford, niin tätä voisit pyöritellä siinä kassalla silleen tälleen niinku, että myyjä luulee, että mulla on auto. Tunnetusti vanhoilla ihmisillä on silmälasit, niin tässä on nyt silmälasit. No niin, nyt mä näytän ainakin 40-vuotiaalta. Tärkeetä on myös olla itse varma ja niinku ei saa näyttää alaikäistä. Pitää kävellä silleen niinku vanhat ihmiset kävelee, tälleen reippaasti ja hyvä ryhti. Sille, että on ollut ennen, että pitää niinku silleen tietää, missä kaikki on. Morjes. Morjes. Kuitti tää. Hei, Erik, kiitos. Kiitoksia. Noni, mä onnistuin. Noni, tässä on meidän pussi. Tämmönen löytyi sieltä. Kattokaa, siinä lukee 33, se on niinku 33 alkoholia siinä. Niin maistetaan. Joo, oli tämmönen saatiin ostettua sieltä niin, ja tällä keinolla sinäkin voit ostaa alkosta juomaa alaikäisenä. Ei oo väliä minkä ikäinen, että jos olet alle 18, niin tälleen voit ostaa. Ja hienon kassinkin sai mukaan. Kiitos kun katsoit ja pistä tykkäys videolle.